Voi vittu! Vitu dorka! Hän on haista vittu! Mene säkin kotiin. Tänään meillä on erikoinen kalja. Kun ostaa yhden kaljan, niin sua ostaa seuraava samaa hinta. Kyllä se on, saa noin nuoret miehet ihan miehen otteet tuohon kaljan juontiin. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Ei ole kyllä minun mielestä ennen mitään tuloppua tuohon touhussa. Haista vittu! Kesä oli kuuma lehmän henkäys. Sitä pois pesemään pyörillä poljettiin. Ranta liian pieni ja siinäkin muta pohja. Katohan poeko, on se kyllä melekoneen pohjaton kaivo. Ja nuokkarimäessä oli häviä ja viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo kurippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Mistä ammetaan? Oli laudassa lohikäärme ja sinne. Kyllä sinulta on noin nuoret miehet ihan miehen otteet tuohon kaljan juontiin. Mulle tenniskentää kevään ensimmäinen paljas kohta. Pitäisiköhän sinun lopettua vielä kun tolopilla kysyä? Radan varren metsään kaljat piilotettiin. Ja paljain takamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kympikassia mallua. Pitäisiköhän sinun lopettua vielä kun tolopilla? Ei hitto, toi ei kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo! Oi, oi, oi!
Ai saatana! Haista vittu! Thank you.
saatana! Vitun mulkku. Saatana. Voi saatana. Jumalauta. Voi saatana. Voi vittujen kevää. Me vittu. Me vittu. Vitun mulkku. Painu vittu. No mitä helvettiä? Voi vittu. Voi vittujen kevät. Haista vittu. Jumalauta. Saatana. Haista vittu. Painu helvetti. Painu helvetti. Me vittu. Saatana. Voi saatana. Saatana.